Tunnelma Zagrebin areenassa nousee. Kahden kuuman ryhmän luistelijat ovat vuorossa. Ja tässä iltapäivän ensimmäisessä lähetyksessä seuraamme tämän viimeistä edellisen ryhmän. Ja kuusi viimeistä luistelijaa te näette sitten TV1 kello 17:10 alkavassa lähetyksessä. Tuttu hahmo jäällä, kymmenkertainen arvokisa mitalisti, Italian Carolina Kostner, Euroopan mestari tässä samassa areenassa 5 vuotta sitten. Syksyn Grand Prix-kiertue jäi väliin. Nyt on mielenkiintoista nähdä, mikä on Kostnerin kunto. Alku ainakin vaikuttaa hyvältä. Ritin jälkeinen hyppyyhdistelmä, tulppi tulppi, päätyy toisen hypyn osalta nyt sitten jäänpintaan. Ja se on Carolina Kostnerille aika tavallista kauden alun kilpailuissa. Hänhän on kilpaillut todella vähän tällä kaudella. Yhdistelmä päättyi kaatumiseen, totta, mutta kyllä muuten hänestä huokui itsevarmuus tuolla jäällä, näin sen koen. Tuttu upea liuku, musiikkituki mielestäni häntä aivan erinomaisesti. Tämän tyyppinen musiikki sopii hänelle. Kyllä Carolina Kostner on kunnossa. Siitä ei pääse mihinkään, mutta ehkäpä juuri se, mihin Anu-Liisa viittasi. Kilpailu ja tällä kaudella on takana vielä kovin vähän ja ehkä se sitten suoritusvarmuudessa hiukan näkyy. Nyt pitäisi sitten nousta ne numerot, joita on odotettu osa-alueista. Tällaista ohjelmaa ei ole näissä kilpailuissa vielä nähty. Tämä koreografisesti ja toteutuksena oli aivan oma luokkansa. Todellakin kaikki siirtymät, 3 numeroa paremmat kuin kenelläkään muulla. Riittääkö numerot? No juuri ja juuri, eli 9 mennään varmasti tässä. Pitäisi mennä. Ja tuo yhdistelmän epäonnistuminen ei nyt tässä pääasiaksi noussut, vaan pääasiaksi nousee se, millä tasolla Carolina Kostner oikeasti on luistelijana. Hän on maailmanluokan tähti, toteuttaa kaikkea sitä, mitä juuri taitoluistelusta halutaan nähdä. Mutta totta kai tekniikka on hyvin tärkeä osa sitä. Tuossa muuten jälkimmäinen tulppi jää myös vajaaksi. Eli
siitä ei nyt paljon pisteitä tuosta yhdistelmästä tule. Akselista tulee, varsinkin kun se päättyy tuohon valtavan ihanaan arabeskiin. Ja tämä kaikki muu, kuinka hän liikkuu jäällä, kuinka hän tuntee jään osaksi itseään ja omaa liikekieltään, sen hän pystyy kerta kerran jälkeen meille osoittamaan. Asuvalinta puhututtaa varmasti, ei siksi, etteikö se olisi aivan upeasti tähän musiikkiin suunniteltu, mutta hieman raskas Karolinan päällä minusta, mutta se on pieni yksityiskohta. Pisteet ovat nyt tärkeitä, katsotaan mitä tuomarit heltyvät antamaan nimenomaan näistä osa-alueista. Ne nousevat ilman muuta korkeiksi, sen tiedämme. 64,19. Ei ihan huippupisteitä. Sillä kaatumisesta tuo yksi miinusta, mutta hyvät pisteet kuitenkin ylivoimaiset tässä kilpailussa toistaiseksi. Hän ottaa 11 pisteen johtoaseman ja ei nouse osa-alueet 9. Transition peräti 7,61 ja muuten siinä 8 pinnassa. Ja tulppi oli puhdas tuo jälkimmäinen tulppi.